tulit just Kuopioon iltapäivällä ja nyt tässä on kiivaimillaan tämän leffan ensi-illan ja ennakkonäytösten kuviot. Kerro tunnelmia. No, Kuopioon on aina kauhean hauska tulla. Tämä on mulle semmoinen niin kuin aika helppo ja kiva kaupunki. Ja tietysti on hirveän otettu, jos kuopiolaiset myös pitää tästä elokuvasta. Et itse mä oon tästä kauhean ylpeä ja onnellinen. Että toivotaan, että se löytää yleisönsä. Mä katsoin päivällä tämän elokuvan. Se oli raju, raaka, koskettava. Ja sitten mä sain kommenttia siitä, että siinä ei ole vieläkään ihan se todellisuus. Joo, varmasti näin on. Että toi Marko Kilpi, joka on itse poliisi, sanoi näin, että tämä on varmasti 100% totta ja realistinen, mutta totta kai niin kuin totuus on paljon karmivampi, että ehkä elokuvassa ei semmoista voi näyttääkään. Mitä luulet, minkälaisia reaktioita yleisössä on? No, vaikea niin kuin sanoa, että mä uskon siihen, että ohjaaja on tietysti niin kuin elokuvan sisällöstä vastuussa ja harkiten on elokuva tehty ja toivon, että se yleisön se löytää. Mutta vaikea tietysti sanoa, että miten kukakin se näkee. Varmasti on niin, että tämä ei kaikkia miellytä. Mitkä fiilikset nyt, kun menet tuonne katsomaan ja yleisöä on täällä? Ja mahtavat fiilikset on, että jännittävähän se on sille hyvällä tavalla, mutta tosi rento meininki on. Ja tuossa on jo vietetty aika yhdessä ja juteltu vaikka mistä ja sillä tavalla niin kuin mahtavaa. Ei voi muuta sanoa. Treffielokuvaksi tätä ei ole sanottu. No kyllä se treffielokuva ainakin toimii, että jos haluaa hyvää jutusteluaihetta treffeille, niin kyllä silloin kannattaa mennä. Aihe linkittyy siihen sinulle tärkeään ja Pohjois-Savon poliisille tärkeään Who Cares-teemaan, eli välittämiseen. Kyllä, ehdottomasti. Markon kirjoissahan Kuopiota ei koskaan mainita, vaikka Marko on täällä poliisina, niin koskaan ei kirjoissa mainita, mikä kaupunki on kyseessä. Ja mä tämmöistä samaa tunnelmaa me ollaan yritetty myös tässä elokuvassa, että toki kuopiolaiset varmasti tunnistivat jotakin paikkoja, mutta tarkoituksena ei ole tehdä Kuopion matkailumainosta, vaan yrittää kertoa mahdollisimman hyvä tarina. Kiitos ja hyvää elokuvaa. Kiitos.